Tulkkaus mahdollistaa keskustelun henkilön kanssa, joka ei puhu samaa kieltä kuin sinä. Viranomaisena sinulla on lakisääteinen velvollisuus järjestää tulkkaus näissä tilanteissa. On erilaisia tapoja järjestää tulkkaus. Voit valita läsnäolotulkkauksen, jolloin tulkki on läsnä paikan päällä, tai etätulkkauksen puhelimen tai videon välityksellä. Tulkki tulkkaa kaiken puhutun 2 kielellä. Hän ei osallistu keskusteluun eikä esitä omia mielipiteitään. Minun nimeni on Lili Moradi. Olen persian kielen tulkki. Tulkkaan minä-muodossa ja tulkkaan kaiken, mitä sanotaan. Olen puolueeton. Voitte puhua suoraan toisillenne. Voitte aloittaa. Tulkkia sitoo ehdoton vaitiolovelvollisuus. Seuraavaksi muutama vinkki tulkin välityksellä työskentelyyn. Niiden avulla varmistat, että tulkattu keskustelu onnistuu hyvin. Oikea sijoittuminen tulkkaustilaan varmistaa tilanteen neutraaliuden ja puolueettomuuden. Ajattele kolmiota. Sinä ja asiakkaasi istutte vastapäätä toisianne ja tulkki sijoittuu kolmion kärkeen. Näin sinä voit puhua suoraan asiakkaallesi. Tulkin tehtävä on mahdollistaa keskustelu teidän 2 välillä, jotka ette puhu samaa kieltä. Tulkki tulkkaa kaiken, mitä keskustelun aikana huoneessa sanotaan. Pidä tämä mielessäsi mahdollisen puhelun tai muun keskeytyksen varalta. Keskustelu tulkin välityksellä kestää kauemmin. Suunnittele siksi tapaaminen hyvin. Pidä tarvittaessa taukoja. Puhu selkeästi ja anna jokaiselle puhujalle aikaa. Muista, että sinä olet oman alasi asiantuntija ja tulkki on kielen ammattilainen. Sinun tehtäväsi on varmistaa, että keskustelukumppanisi ymmärtää, mitä tarkoitat. Esitä tarkentavia kysymyksiä varmistaaksesi, että sanomasi on ymmärretty oikein. Tarkista erityisesti nimet, päivämäärät, numerot ja alasi erityistermit. Tärkeintä on tilata ammattitaitoinen tulkki. Näin voit luottaa siihen, että keskustelu onnistuu yhtä hyvin kuin 2 samaa kieltä puhuvan välillä. Asiakkaan perheen jäsenet tai ystävät eivät saa toimia tulkkeina. Myös sellaiset tulkit, joilla on taloudellinen side tai tunneside johonkin keskustelun osanottajaan, ovat jäävejä. Tulkin tulee tarvittaessa todistaa henkilöllisyytensä ja pitää nimikylttiään selkeästi näkyvillä. Varaa tulkki aina ammattitaitoisesta tulkkauspalvelusta, kuten Semanticsista. Varmistamme, että käytössäsi on luotettava tulkki, jolla on tarvittava asiantuntemus. Haluatko tietää lisää työskentelystä tulkin välityksellä? Ota yhteyttä Semanticsiin.